There. Please don't. There. Kauniina kesäpäivänä nuori pari kiehnää viltillä metsän siimeksessä. Idyllin rikkoo pusikosta ryömivä hirviö, joka ei muistuta mitään tuntemaamme elollista oliota. Se on 2 metriä pitkä ryömivä retale, joka lähemmin tarkasteltuna tuo mieleen kujeilevan lapsijoukon, joka on vetänyt päälleen räsymaton. Matto hotkii tytön kitaansa, sillä se on ulkoavaruudesta tullut Creeping Terror. A.J. Nelson ohjasi elokuvansa Creeping Terror, ryömivä kauhu, vuonna 1964, kun avaruusmuukalaisten kulta-aika elokuvateollisuudessa oli jo auttamattomasti ohi. Hänellä oli kuitenkin suuri luottamus aiheeseen ja erinomaiset puhelahjat. Hän sai maaniteltua rahoittajia projektilleen sieltä sun täältä, vaikka hänellä ei ollutkaan minkäänlaista tuottajan tai ohjaajan kokemusta. Vaikka hän puhuikin sponsoreiden päitä pyörälle oikein urakalla, eivät rahat riittäneet oikein kunnolla mihinkään. Hirviöstä ei tullut vuosikymmenen kauhuikonia, niin kuin Nelson suunnitteli. Siitä tuli elokuvahistorian hölmöin monsteri, hitaasti köpöttävä riepukasa, jolta konttausikäinenkin pääsisi pakoon, jos haluaisi. Hirviö on tehty samalla metodilla kuin lastennäytelmien hevonen. Yksi seisoo edessä ja pari on kyykyssä hänen takanaan. Heidän päällään ei vaan ole hevosasua, vaan retaleinen matto, jonka alta avustajien jalatkin välillä selvästi näkyvät. Varaa ei ollut myöskään äänityskalustoon. Suurin osa elokuvasta filmattiin mykkänä, eikä Nelson enää leffan valmistuttua onnistunut jäljittämään lahjakasta näyttelijäkaartiaan jälkiäänitystä varten. Dialogi korvattiin kertojalla, joka latelee ohimennen myös irrallisia repliikkejä. Kertoja kuulostaa lähinnä siltä, kuin hän elokuvaa katsoessaan koittaisi parhaansa mukaan selvittää, mitä siinä tapahtuu. Frederick Koppin hirvittävä jatsmusiikki säestää tapahtumia taukoamatta. Come along, both of you. Elokuvan alussa katsoja saa tietää, että lähistölle on tipahtanut raketti. Apulaisseriffi Martin, jota ohjaaja itse esittää salanimellä Vic Savage, ryhtyy tutkimaan rakettia ja kutsuu paikalle armeijan 6-henkisen erikoisyksikön. Kaikki ryömivät kyljellään makavan hökötyksen alle. Ilmeisesti siellä on oviaukko, jota katselijoille ei näytetä. Avaruuden halki matkanneen hökötyksen illuusio haihtuu nopeasti, sillä kömpelöin tutkija nostaa ryömiessään koko rakettia vahingossa monta senttiä ylöspäin. Käy ilmi, että hirviöitä on 2. Toinen pitää vahtia aluksen sisällä ja toinen vaeltelee pusikossa suupaloja etsimässä. Tohtori Bradford on vakuuttunut, että ihmisiä hotkivat matot ovat ulkoavaruudesta. Within 48 hours, Dr. Bradford had closely examined the creature and the spaceship and reached a number of conclusions. He was sure the creature had come from beyond our solar system because it adapted to our environment so quickly, and no planet or dead star near us has conditions similar to the Earth. Of special interest to him was the hull of the ship. It was composed of an alloy unlike anything human science had ever encountered. The doctor had run a number of tests on the metal, but its molecular structure remained a mystery. Because there was no food on board, Bradford presumed the creature had been in a state of suspended animation, particularly because it had survived the trials of re-entry and impact without apparent harm. So far, he had no success in communicating with it, but he had not yet exhausted all possibilities. Riepuhirviön kiikariin joutuu ensimmäiseksi nuori pari, joka on tullut metsään harjoittamaan seksiä ja syömään evästä.
Nähdessään liikkuvan maton miehelle tulee ilmeisesti mieleen siivouspäivän kauhut, sillä hän parkaisee ja ottaa välittömästi jalat alleen. Tyttö, joka on sonnustautunut bikineihin syntistä metsäretkeä varten, istuu eväskorin vieressä ja kirkuu. Ilmeisesti hän haluaa viimeisen saakka suojella äidin laittamia kinkkuvoileipiä. Aikansa paruttuaan tyttö kopeloi riepukasaa ja tekee yllättävän liikkeen. Hän ryömii hirviön suuhun. Kumma kamikaze-hyökkäys herättää monia kysymyksiä. Unohtiko kertoja sanoa, että urhea tyttö sairastaa syöpää ja yrittää tuhota monsterin syöttämällä sille kasvainten runteleman kehonsa? Vai tekeekö tyttö itsemurhan, koska sulho jätti hänet kesken piknikin? Myöhemmin selviää, että kaikki uhrit avustavat hidasliikkeistä monsteria työntymällä vapaaehtoisesti sen kitaan. Koko elokuvan aikana vain yksi uhri puolustautuu. Hän iskee huojuvaa olentoa kitaralla. Komein kohtaus on se, jossa hirviö matelee nuorten suosimaan tanssiravintolaan. Ravintolassa pop-orkesteri soittaa svengaavaa instrumentaalimusiikkia ja nuoret twistaavat koomisesti lattialla. Kun hidas hirviö useamman biisin jälkeen pääsee tanssisaliin saakka, ovat nuoret jo kaikesta twistaamisesta niin uupuneita, ettei yksikään pääse pakoon. Sivuovella syntyy tappelu, kun kaksi poikaa ei osaa päättää, kumpi poistuisi ensin. Lopulta syntyy kompromissi, eikä kukaan mene ulos, sillä muut jäävät vain katselemaan nahistelua, vaikka ovi olisi Seppo selällään. Parkuvat tytöt joutuvat likimain jonottamaan päästäkseen maton sisuksiin. Mattohirviö syö tavattoman monta ihmistä, 2 onkijaa, 10 retkeilijää, koko tanssisalillisen nuoria ja ilmeisesti myös orkesterin, ja lopulta jopa puolet armeijan yksiköstä. Mikä neuvoksi? Millä tuo ryömivä riepu pysäytetään? A.J. Nelsonin ohjaama Creeping Terror tietää ratkaisun. Kun katsojalle on näytetty huvittava kohtaus, jossa 6 sotilasta heittäytyy maton alle, ryntää kersantti Everstin ja tohtorin luo kauhuissaan. Kertoja kuvailee dramaattisia käänteitä näin. Kersantti, järkyttynyt mies, palasi höpisten siitä, mitä oli tapahtunut. Eversti Caldwell ymmärsi tilanteen koko vaarallisuuden ja päätti, että on vain yksi tapa pysäyttää hirviö: granaatit. Nyt tohtori Bradford teki repäisevän liikkeen. Korkeampaan auktoriteettiasemansa vedoten hän kielsi Caldwellia tuhoamasta hirviötä. Eversti, joka oli enemmän huolissaan ihmishengistä kuin tieteen edistämisestä, käski Bradfordin painua helvettiin. Caldwell heittää granaatin hirviön sisuksiin ja se räjähtää. Tohtori tonkii kuollutta mattoa ja oivaltaa jotakin. Hän ryntää tuhoamaan avaruusalusta ja onnistuukin aiheuttamaan pienen räjähdyksen. Hirviö lähtee ryömimään kohti haavoittunutta tohtoria. Aseistautunut vartija koettaa hidastaa hirviön etenemistä asettumalla polvilleen sen suun eteen. Viime hetkellä apulaisseriffi Martin kaasuttaa paikalle ja ajaa jeepillä maton päälle. Hirviöt on tuhottu. Kuolemaa tekevä tohtori selittää, että oliot olivat itse asiassa liikkuvia laboratorioita, joiden tarkoitus oli sulattaa uhrinsa ja analysoida ihmissuvun heikkoudet. Bradford told Martin what he had just confirmed, that these monsters were highly specialized test animals. They were, in fact, mobile laboratories that consumed human beings in order to analyze them chemically, undoubtedly to detect weaknesses in the human species.
He told Martin that the information fed into a computer in the spacecraft. Further, he added, now that both monsters were dead, the computer would activate a transmitter to send the results into outer space. Martin knew what he had to do. Martin ryntää tuhoamaan tietokonetta, joka automaattisesti lähettää tiedot ulkoavaruuteen. Mutta parin minuutin hakkaamisella ei ole mitään vaikutusta, sillä avaruusmetalli on hypervahvaa. Kuoleva tohtori katsoo tulevaisuuteen pessimistisesti, mutta toteaa, että kaikki toivo ei ole menetetty. Ehkä tiede kehittyessään tuo ratkaisun tulevien hirviöiden varalle. Nythän ne voitiin tappaa vain heittämällä yksi granaatti tai ajamalla päälle. Itse yhdyn täysin Son of Golden Turkey Awards-kirjan kommenttiin, jonka mukaan yhdenkään tulevan avaruuslähetystön ei tarvitse rakentaa monimutkaisia laboratoriohirviöitä päästäkseen selville ihmiskunnan heikkouksista. Riittää, kun katsoo tämän elokuvan, josta ei tullut ohjaaja Nelsonin ponnahduslautaa Hollywoodiin. Lukuisat rahoittajat haastoivat hänet oikeuteen Creeping Terrorin valmistuttua, mutta miestä ei onnistuttu jäljittämään. Bradford was pessimistic, but implied that maybe all was not lost. After all, he told them, the vastness of the universe is incredible. If these monsters had come from its outer limits, their home might even no longer exist. Or if they do come again, perhaps man will have advanced enough to cope with them and those who made them. Only God knows for sure were Bradford's last words to anyone on this earth.